paketti hiivaa. Fantasiajuttu. Sen kiloa, siitä tekijälle paljon. Kettua. Luritetaan litku. Yläkerma. Pullo pankolle ja hyvää Noora. Isä, otat sä vielä iltapalaa? Jahas. Mitä se... mikä täällä haisee? No Stellan. se pitää jotain ääntä, etkä hiippailla tuolla tavalla ihmisiä säikyttelemässä. Sä lupasit heittää nuo vehkeet roskiin. Tää on ihan tolkuton määrä. Itekö sä olisit tän kaiken juonut? Hei, mitä väliä? Sunkaan se lopputulos. Ihan kauhea hajukin. Siis miten niitä ei mukaan vaarallista? No ei tää haisis yhtä, jos on siinä kaikessa rauhassa saanut kaataa sen tonne astiaan. Että sä olet itsekäs. Paraskin puhumaan. Saanko huomata, että kaikki asutte täällä minun asunnossa? Ken leikkiin ryhtyy, se leikin kestäköön. Sinä mäkätät ja määräilet ihan kohta yhtä pahasti kuin Kauppias. No, anteeksi, kuinka? Mäkätät, komentelet, määräilet. Ha. Ettes yhtään häpeä. No et itse yhtään häpeetä. Onni joutuu vaaraan oma isoisänsä takia. Saanko huomauttaa, että Onnilla on toinenkin koti, Kuollut jonka sinä Ismo olet, Laitala. ja jossa Tuomo asuu. Siellä saisit määräillä mieles mukaan. Hyvä on. Jos tämä peli jatkuu, niin minä ja Onni lähdetään. Terve menoa, tämä pannu muutti tänne jäädäkseen.